lääkäri 10 Juha Korhonen. Juha Korhonen lyömäätä sanoo! Sehän on 1-0. Juossossa mukana virtaavista länsintilaa lähtee tulee purkamaan. Numero 5, Matti Latvala. Syöttö väärin. Latvala lyö noita puolahteen vallaan. Ja maalivahtien 7, Janne Kivipelto. Ja vain jotain lyö, juoksutuena Juuso Myllyniemi, 3-1. Ahmosa tulee toinen palo. Samalla Ville Vito tilanteeksi 3-2. Syöttö väärin. Juha Korhonen lyö lantella tuo. 5-2. Juoksulta on SPN 6 Juho Hatri. Ja Toni Laakso luo sitten 7-2, Juho Hämeen! Juoksussa mukana Barmu. Nurmio lyö Kivipelto tuo, sehän on 8-2. Lyömään 1, Jouni Koska. Maraton portista ja sehän tietää vain ainoastaan yhtä asiaa, se on kunnari Jouni Koskela. Syöttävä. Ja kolmas portalla tämä pallo Nurmitolle. Toni Laakso lyö. Matti Saukko tuo. 9-3. Tämä Janne Kivipelto. Ja Kivipelto lyö Nurmia tuo. Kymppi täynnä. Vainion pää lyö, juoksu tuona Atte Kontio, 10-4. Ja Ville Vito lyö, juoksu tuona Tuomas Raunio, 0-1. Samu
Runosarvio, Ville Vilmo, 0-2. Nyt syntyvä lähtee tuonne purkamaan 4, Toni Laakso. Itselleen aplodit on paikalla tänään 3013. KPA kiittää! Ja muista... Vainiopää lyö juoksupana. Tuomas Raunio, 4-3. 5, Matti Latvala. Matti Latvala lyö! Juoksupana Sasu Toikka. 5-3. Juoksupana Priima Parturi.